johtajien tahi presidenttien puheisiin, valkoisiin valheisiin mediahuoriin. Syyskuun 11, tieto 11, otat ja uskot uutisia, valhepohjaisia ohjelmia. Varmistetut sotateknikot takovat kauniit sanat, lupaavat vastauksen, jotka helpottaa, on helppo ottaa ja rauhoittaa. Selkärankojemme sisälle sijoitetut seurantalaitteet luovat rajoitteet, suodut elämäntilanteet. Aina tunneet olosuhteet, hajotuneet näkemykset, vioituneet tallenteet ja tekoälytietokoneet, näkymättömät liitokoneet. Suorittavat ohjelmoidut passivoimisaineiden levittämiseen. Miksi me emme mieti, miksi miettisimme? Kuulemamme kieltäisimme, kun tietäisimme. Mistä tulemme, miksi kuuntelemme luulojamme, kun tulevat huomio jo tuomaamattomuudestamme. Nyt on tekeillä meneillä jotain suurempaa. Meitä kuunnellaan unella, miten reagoimme tulevaan. Uudella vastalauset oveteltä suljetaan. Puretaan käsitykset, pelataan tunteilla. Nyt on tekeillä meneillä jotain suurempaa. Meitä kuunnellaan unella, miten reagoimme tulevaan. Uudella vastalauset oveteltä suljetaan. Puretaan käsitykset, pelataan tunteilla. You both are members of Skull and Bones, a secret society of Yale. What does that tell us? Not much, because it's a secret. 322, secret number? Aika kasa, rivi, messiaita, sotilaita. Taistelu on alkanut ja mukaan koko maailmas kasan ponsipiler. Merkit etenevät, pedomerkit nostattavat tullessansa odotetun pelon henkiin. Lähes samaan aikaan pitkin maailma ilmenivät. Sähkökatkot viimensivät, laajan talat hiljenivät. Niitä voitiin tuolloin pitää normaaleina missä mitenkin. Entä jospa sittenkin ne jonkun toimes pimeni. Ja pidettiin salassa, kistettiin, ei mitään ihmeellistä. Nyt uusi hitleri on syntynyt ja sota valmis. Sota mahti joka ahmiestä, kaikki jotka tarvii kerää varat oman avin itsellensä sotasaaliin. Satelliitteja monta malli, joille olla altiin se on Ekelon, joka meitä vahkaa.